pellolla. No, metsiä vähän sinne vähän enemmän. En minä halua. Niin kiva olla veessä. Joo. Ja nyt et voi mennä sinne enää. Olepa tää. Luna ihan free. No niin. Koulu oli musta ja kaikki oli. Älä Elimistöt puhistuu. Ne on varmasti, kato, ne on makeita ne juuret. Ei. Kerttiin. Siis meitä takaisin veteen poika. Ja oot vielä ruumat. Se oli lunakas. Elä mene sinne. Ei. Elä mene. Ei mennä. Elä mene. Ei mennä sinne, ollaan tässä. Ei enää mennä sinne. Siellä on ihan hienosti nää päät. Aha. Ei. Kato, se on niin musta ja ruuma. Ei ruumaa. Tutsi. Tuossa ne tekee sun naameli. Ja nyt kannattaa mennä halailemaan lunaa, kun se on niin vasta. Ei jos siekin. No lähti Hanna. Et sä voi mennä. En kun nyt kun se olisi märkä, tiedätkö, että hyvin se tarttuu Enkös? tohon sun Ei. Ihan mahdollista. Enkös? No mutta. Jos lapsikallo. Se tuolla käyttää tuolla uimassa niitä. Niin. Tuolla se ei oo sit, siellä ei oo tollaista. Ja sit ne lähtee. Ei, kyllä se oli sen on puolipistetty. Voi vastuukärin myös. Dirty dog. Maijua oli haaveilemassa